Hei! Mä olen Katja Kolehmainen, olen sofrologi ja hyvinvointivalmentaja. Tämän videon aikana kerron sinulle, mikä on sofrologia ja miten se on luotu. Eli sofrologian perusti espanjalainen neuropsykiatri Alfonso Caicedo. Alfonso Caicedo ei ollut tyytyväinen niihin hoitomenetelmiin, joita käytettiin 1960-luvulla potilaille, mielenterveyspotilaille, joten hän halusi kehittää jotain muuta, jonkun lempeän tavan parantaa heitä. Joten Alfonso lähti Aasiaan ja sieltä hän löysi joogan ja sen meditaation, buddhalaisuuden ja otti niistä niitä asioita, mitä hän tunsi hyväksi. Länsimailta, eli lännestä, hän otti sitten rentoutumisterapian ja sitten kokemusfilosofian, eli fenomenologian. Eli hän kokosi näistä, eli joogasta, sen meditaatiosta, buddhalaisuudesta, rentoutumisterapiasta ja kokemusfilosofiasta, eli fenomenologista, hän kokosi sen sofrologian. Eli 60-luvulla hän loi sofrologian. Sofrologiassa ollaan unen ja valveen rajamailla. Ja ohjauksen aikana ollaan yleensä istualleen. Ja joskus ollaan seisten ja joskus ollaan liikkeessä. Se on kevyt liike yleensä siinä ohjauksen aikana, eli voi olla ihan vaan tällaista hartioiden pumppaamista tai kävelyä. Mutta nämä kaikki tehdään siinä rentoutumistilassa. Ja sen takia myös sofrologiaa kutsutaan dynaamiseksi rentoutumiseksi. Eli me ollaan rentoutumistilassa, mutta se voi olla seisten tai liikkeessä. Eli mitä tässä sitten tapahtuu? Eli sofrologia-ohjauksen aikana sieltä alitajunnasta tulee asioita, tuntemuksia, havaintoja, tunteita sinne tietoisuuteen. Ja kun ne ilmestyy sinne tietoisuuteen, niin silloinhan pystytään tekemään asialle jotain. Ja silloin myös lähdetään kohti sitä muutosta. Eikö ole aivan ihanaa? On. Tämä sofrologia on mahtavaa. Jos sä haluat tietää lisää sofrologiasta, niin sä voit varata ajan mun kalenterista, joka löytyy mun sivuilta. Sieltä saa varata ihan ilmaisen etätapaamisen mun kanssa, jossa voidaan keskustella. Mä vastaan sun kysymyksiin ja keskustellaan myös vähän sinun sen hetkisestä olotilasta. Ja mitä sä haluaisit saada myöhemmin. Sitten jos sä haluat mennä suoraan asiaan ja kokeilla jo sofrologiaa, niin multa löytyy myös mun sivuilta mun tekemä stressinhallinta minikurssi, jonka voi suoraan ostaa sieltä mun sivuilta. Eli mun nettisivut on www.lasereniteinyourlife.com ja sieltä saa lisää myös tietoa minusta ja sofrologiasta.